Luukusta 9 aukeaa esittely kanien ja jyrsijöiden herkuista ja herkkuaktiviteeteista. Meillä on muun muassa tämmöisiä ihania naposteluporkkanoita. Tässä on banaaninlehteä tämä päällinen ja sisällä on muun muassa porkkana-punajuurikuutioita. Sitten meillä on tämmöisiä ihania joulukuusia. Täällä on sisällä erilaisia siemeniä, on heinää, persiljaa, voikukkaa löytyy sieltä, porkkanaa on siellä mukana, kaikenlaista kivaa. Se on kaneille, se on jyrsijöille, kummillekin sopii. Sitten täällä on tämmöisiä ihania pajuomenapalloja. Siinä on pajua tämä pallo ja sitten tuommoisia kuivattuja omenalastuja tuolla sisällä. Ja tämmönen tosi hauska herkkuaktiviteetti. Sitten meillä on tämmöisiä kuivattuja lehtipusseja. Tässä on esimerkiksi marjojen lehtiä, tuon näköistä. Sitten meillä on nokkosta löytyy tuommoista. Sitten täällä on kesäistä niittyä ja sitten on niittyjen yrttejä. Tämmöisiä aika ihania herkkuja. Käykäähän kurkkaamassa meidän nettikaupasta, nämä löytyy sieltä ja siellä on myös kaikkea muuta kivaa.